Raimo sanoi, että pitää joka kiekko laittaa maaliin, että se on kyllä älyttömän hyvä neuvo. Mitä Punakone teki vuonna 78? Mitä Gretzky ja Kurri teki? Ne mätti maaleja. Syöttö on aina riski. Tästä eteenpäin jatkat. Mä haluun, että te teette enemmän maaleja kuin vastustaja. Silloin te voitatte. Silloin poikasaunoo teidän kanssa, eikä missään oululaisessa poreammeessa. Think beyond the obviously. Feel your hearts. They're reds. Like Lennart's hair. You know what I'm talking about. Hifadu Lennu. Lennu tulkkaa sitten tsekkiläisille. Enemmän maaleja. Joka paikasta lauotaan. Omalta alueelta. Ja jos ei me vastustajan maaliin, niin vetäkää omiin. Maali on aina maali. Pöytäkirjamerkintä. Lennu, oota. Tohon. Pidä tota. Ota sitten näin kiinni. Ja sitten kato, älä vedä tuolta. Miksi sä vedät noin kaukaa? Tuu lähemmäs tähän näin. Tästä ne maalit tehdään. Kato nyt. Paljon isompi tila. Koita. Anna ottamaan. No niin. Näin. On toi helpompaa. Nyt ollaan ytimessä. Kato. Läheltä kun sä vedät. Tästä on aina helppo tehdä maa. Oot sä muuten teidän kapteeni? Kyllä. Mä oon vaan alikessu.